No, kauppa-autotoiminta aloitettiin 1991, melko tarkkaan 25 vuotta sitten ihan tässä huhtikuussa. No, meillä on ollut tämä nyt niin kuin 3. auto, eli 2 aikaisempaa on niin kuin käytettynä tullut ja sitten tämä on nyt niin kuin uusi alusta ja kokonaan uutena ostettu sitten tämä. Ensimmäinen oli Mersu, seuraava oli Volvo ja tämä nykyinen on Scania. Ne aikaisemmat autot oli vähän keposelle alustalle tehtyjä, että niitä joutuu aika paljon kyllä remontteeraamaan, että tämä on nyt paljon järeempi auto tämä nykyinen ja hiljaisempi, tämä on takamoottorinen ja taas ilman jousitettu. Tätä kulkee vähän niin kuin sukkasillaan. Alussa yleisin palaute, mitä asiakkailta tuli, niin oli se, että tämä uusi auto on niin hiljainen, että he ei kuule, milloin me tullaan. Tietysti jos ajatellaan, että joskus huippuvuosina on se joku noin 1500 vai onko 1800 autoa ollut ja nyt on vajaa 10. 8 autoa on tällä vuosituhannella tehty ja 2 on ainakin niistä semmoista, jotka ei enää näissä hommissa ole. Ne loput autot sitten, niin ne on niitä 80-luvulla tehtyjä, jotka kyllä rupeaa olemaan jo niin kuin kuntonsa puolesta aika ehtoopuolella. Kyllähän siinä voi sanoa, että jotain tämmöisiä viimeisiä mohikaania ehkä tällä alalla voisi olla. Ja samaten niin kuin kyläkauppa kanssa, kiinteä kauppa, että eihän niitä joka vuosi enää uusia tulee. Että. No, auto ajetaan tietysti tallista tuohon täyttöpaikalle ja siitä 3-4 henkeä rupeaa täyttämään sitä ja lähdetään jotain 15-9 noin liikenteeseen. Ja kyllähän se pääasiassa kauppa-auto koostuu näistä päivittäisistä elintarvikkeista, mitä ihmiset yleensä niin kuin syö, maitoa, leipää. Kun on jouluaika, niin on sitten ne kynttiläpuolet enempiä esillä ja pääsiäisenä sitten pääsiäiskukkaa ja muuta tämmöistä. Että kyllähän asiakkailla on aika semmoinen tietty ostorytmi, mitä ne ostaa yleensä. Asiakkaat pääasiassa on iäkkäämpää henkilöitä, kun niin kuin päivällä ajettaan, niin siellä työssä käyvät ihmiset on sitten töissä ja koulukkaat on koulussa. Enti aikaa ehkä suurin ero oli siinä, että ennen oli pieniä viljelijäpaikkoja, jotka oli kotona päiväaikaan, mutta nyt on aika iso osa niistä on lopettanut. Siinä on ollut yhtä aikaa, kun naapurin emännät ja sitten lihavia emäntiä, niin yhdenkin kerran niin yhtä aikaa, niin eihän siitä, kun emännällä isot persaakset, niin eihän siitä sopina, kun se emäntä edeltä menemään. Minä sitten perästä ja sitten tuli muita. Emännän persaa töytäsi minua aina vähän syrjään. Nyt on naiset mennyt etelä ja tielle joku yhdellä jalalla kävelevä mummu. Perikulle, niin se on paras muisto, kun se persaas tynkäsi minua sinne oven pieen. Kun väki vähenee, niin joutuu enemmän ajamaan. Että ensimmäisellä autolla ensimmäisinä vuosina ajettiin joku 25 000 vuoteen, nyt ajetaan semmoinen 45 000 vuoteen. Herra ihme, nyt samakin mikä perjantaina ajaa nyt timppa, eli Kari. Kiertelee mankot tuolla, niin se on niille eläkemummu-rukille siellä ja ukille, jotka siellä pitää savuja niin kuin minä. Niin henkireikä. Kerran 100 kauppa-aato. No, viikossa ajetaan pyöreästi 900 kilometriä. Ja taitaa 7 kuntaa olla nyt tällä hetkellä. Siellä autottomat ihmiset ne on joko kauppa-auton tai sitten naapureiden varassa tai sitten jos taksilla lähdetään hakemaan ruokaa, niin silloinhan se kyllä hinta hyppää niin aika kovasti. Se on 34 € rapu eteen taksimaksu.
Se on 34 euroa. Se on niin kylmää kyytiä. Ja siinä ei joka päivä purjata pikkueläkemarkoilla. 2 viikon päästä aina käyn rahaa siellä kaupungissa taksikyydillä. Mutta kaikki ruokahommat niin kapaat. Nythän esimerkiksi on monta kylää semmoista, että elinjakkaita ei näkyleikkaa, että tai jos kulukoo, niin se on se yksi aamuauto ja iltapäivällä pois ja koulut kun loppuu, niin sitten ei kulje niitäkään, että sehän maaseutu vaikuttaa paljonkin, jolla ei ole kyytiä ja muuta. Niin, kauppoja kun ei ole kuin Soudensalossa ja Tukauppaan. Mutta se kun on moniulotteinen, pitää tuo peruskauppa kansanne hoitaa ja sitten siinä on melko iso työ. Kun joka aamu lastetaan tavarat tuohon kauppaan. Se on useampi henki pitää olla. Kaikki tuotteet joudutaan tänne tuomaan käsiin ja pakkaamaan. Eli niin kuin sanoin tuossa, että 4 ihmisellä aamuisin täytetään tämä, että kyllähän se niin kuin työllistää. Se, niin kuin jos ajatellaan tuon nykyisen auton ostamista, niin aika iso ponnin oli siinä se, että kun vuosikymmenet oli niiden ihmisten kanssa toiminut niin ei niitä oikein voinut sinne yksinkään jättää. Että jos ei olisi autoa uusittu, niin se olisi loppunut siihen. Tuo nykyinen kauppa-auton kuski Timppa mainitsi jo sitä, että se on lähimmän viime vuoden aikana nuo tapahtumat, että tämäkin kauppa-auto lopettaa kulkunsa. Se on semmoinen tällainen sitten, joko sitä elääkö sitä ennen, eli sitten se on muututtava jonnekin keskustaan. Ei täällä yksin pysty asumaan ennen 100-vuotias ukko. Maaseudulla on se kuolleisuus kova sana tai iso asia, mikä vähentää asiakaskuntaa. Ja sitten se, että ei sinne tule enää siihen möktalloon välttämättä kuin joku kesäpaikka mahdollisesti, että perikunta pitää sitä. Ja toivon, että jaksasivat ja kauppa-autohommua pitää ja kaappoo kansat Mutta sehän siinä on se ikääntyminen, jokaisella on se raja ja eläköityminen. Asiakkaat haluaa pitää kylällä ja maaseudulla palvelut pystyssä, että heillähän se on niin kuin itse asiassa semmoinen pallo käsissä, että mitä ne sitten niin kuin tekee. Että. Kyllähän se sitä on, että silloin kun ne rupeaa nämä kalussa olemaan siinä kunnossa, että ei niin kuin pysy enää järkevillä kustannuksilla nipussa, niin kyllähän se loppuu. Kumpikin on tämmöistä katoavaa kansanperinnettä, että eihän tämä mikä ammatti ole, että kyllähän tämä enempi tuonne elämäntavan puolelle menee.